Päivää. Sitä hetki kun me on tehnyt videota. Ajattelin, että voisin nyt tehdä. Mut me en halua kyllä tällä kämpässä kuvata, kun tää on vähän tylsä. Lähette ehti joku parempi lokaatio. Miksi me tulin tänne? Me tänne halusin tulla, mutta en tiedä, että täällä on näin paljon itikoita. Mikä tää asento on? Me pitkä Kleopatra. Ai jumalan kautta. Niin, tosiaan en oo tehnyt mitään järkevää pitkään aikaa. Vai kuinka? Mitkä on nää ötökät? Niin, no. Tilanne nyt on elänyt onneksi ihan kiitettävästi. On saanut aikaa tehdä juttuja. Meillä olisi ollut aikaa tehdä näitäkin juttuja itse asiassa. Meillä on oikein inspistä on kyllä ollut, mutta jotenkin ei ole saanut vielä kiinni tästä. Mutta jos mä se tästä pikkuhiljaa on yrittänyt hoputtaa itseäni liikaa. Pitää kuitenkin antaa itsellensä aikana ja asioiden kanssa. Se on totta. Että mistäs minä nyt lähtisin? Mitä tässä oikein nyt tapahtuu sillä välillä? No, minä oon muuttanut omilleni vihdoinkin. Minulla on oma kämppä, niin kuin näette siinä alussa pikkusen. Ja näette ehkä siinä minun viimeisimmässä, tai sitä nyt edellisemmässä videossa, mikä oli hieno vitsi. En tiedä aukesko se kaikille, mutta niille ketkä aukes, niin varmaan saa ihan hyvät naurut siitä. Ainakin toivon niin. Jos teidän huumorintaju olisi vähän kohdannut niin kuin minun huumorintajun kanssa, mutta ei siitä se enempää. Joo, aika paljon reissailu nyt, kun ollut sille mahdollista. On kävin kuulkaas ihan Turussa asti silloin vappuna ja kävin siellä juhlimassa vappua ja se oli ihan mielenkiintoinen kokemus. En ole silleen Turussa ikinä käynyt silleen kunnolla, niin oli ihan mukava nähdä sitä kaupunkia vähän silleen tarkemmin, että minkälainen tappassa ja sehän on helekkarin kaunis kaupunki. Ei varmaan siltikään semmonen, että minä itse haluaisin muuttua ikinä, mutta siis silleen niin kuin käymisen kannalta, niin sehän on tosi nätti kaupunki. Ihan on niin kuin nähtävyytenä. Ihan mielenkiintoinen. Saa nähdä, kävisikö sitä joskus useamminkin sillä vähän ihmettelemässä tarkemmin. Tuo oli semmonen kuitenkin aika lyhyt reissu. Minulla oli semmonen olo, että mä halusin tulla sanomaan teille jotakin, mutta taisi lähinnä just tuota kuulumisia, mutta en tiedä, nyt jotain muutakin sanottavaa sitten. Muurahaista ainakin riittää. Tämän minun laukun kaapata näköjään. Saakeli. Riittäis, että nuo itikat ois riesana. Tarvis noin muurahaista ennen, että se ruveta ahistelemaan mennä. Näköjään ne tekee kaikkea. Ihana päivä tänne ainakin, se ei muuta. Oho. Hei, sen verran minun piti sanoa, että kouluhan minä hain tuossa ammattikorkeeseen ja heinäkuun 1. päivä mennessä pitäisi tulla tieto siitä, että pääsenkö sinne. Jos pääsen, niin se olisi loisto homma. Se on tulla Jyväskylässä, jos sinne muuttaa sitten Tiijussa. Jyväskylä on niitä harvoja kaupunkeja, mihin minä oikeasti niinku viihdyn. Tai siis sille, että mihin voi niinku muuttaa asumaan, missä voi kuvitella asuvassa. Koska me ei lähtökohtaisesti ole mikään kaupunki-ihminen. Se on kuitenkin maalla asunut pitkän aikaa, niin se on se kaupunki aina vähän semmoinen oma juttusa, mutta Jyväskylässä on kyllä jotta, että siellä niinku minä en tiedä mikä siinä oikein on siinä kaupungissa, mutta meikä yllättävän hyvin sille tuttu viihtyä. Mitä on nyt ollut? Nyt tullut hämähäkki. Potsi, älä katso tätä, jos katsot tätä, mutta tällä hämähäkki tosta se näy sinne. Hus. Älä minua tuu ahistelemaan, on muita hommia. Tosiaan siinä pidetään minun kuulumisia. Minä oon väsäillyt biisejä ja vapaa-ajallani ja pelaillut ja siis yrittänyt tehdä semmosia asioita, mitkä niinku antaa itselle mielihyvää, koska semmosia asioita ihmisen pitää tehdä. Mie on käytännössä ihan kujalla sen jälkeen, että mie pääsen kouluun, niin mietin mitä me teen, mutta tai siis no YouTubeen ja pelaamisen ja kaiken muun lisäksi, niin kyllähän no vapaa-ajan keksi vaikka mitä, mutta työelämät ja opiskeluasiat, niin me en tiedä yhtään, jos me kouluun vai sitten mitä me keksin. Kai mun pitää jotakin yrittää kehitellä. Täällä kai nyt Polujärvellä on sitten jumissa, jos en muuta keksi, mutta se on sitten se ajan murhe. Me oikein tiedä mitä me halusin jakaa teidän kanssa. No hirveästi kaikkia meidän tällä asioilla sillä tietyllä tapaa tietysti. Elämä on muuttunut sen verran tässä lyhyessä ajassa, että siinä ei pieni mieli välttämättä pysy ihan heti perässä, mutta minä nyt yritän ainakin tätä YouTube-hommaa saada aktivoitua. Ideoitahan mulla aina on joka paikka, että se pitäisi vaan saada, mutta se aloittaminen on kaikista vaikeaa. Mahdollisesti ainakin jotain biisejä tässä julkaisen ja ehkä jotain musiikkivideoitakin niihin
tiedä, mutta en osaa luppailla niistä sen tarkemmin milloinkaan tiedä. Koska meillä on ollut vähän semmosia itseluottamusongelmia ehkä noin musajuttujen suhteen, että on tosi jotenkin hankala niinku tavallaan luottaa siihen, että se mitä tekee niin on jotain järkevää, että tosi niinku kriittinen vaihe siinä mielessä niinku niiden juttujen kanssa ja ehkä myös näin tupejuttujenkin kanssa ehkä ollut. Sekin on ehkä yksi syy, että miksi mä en ole aloittanut oikein, tai siis tehnyt hirveästi materiaalia. Näkö se sorsa pärää siellä? Vitja, mä oon oikeesti viidakossa näköjään. Ei sorsa. Miten menee? Ei mulla oikeesti mitään muuta sanottua. Siinä oli minun kuulumisia. Katsellaan, nähdään, tehdään. Mietin, saako tästä edes mitään järkevää aikaa, mutta kokeillaan tehdä jotain järkevää. Tää minun artikulaatio vaikuttaa ensinnäkin nää itiköt ja tämmöset, niin ehkä minun pitää vaan lopettaa tää ja lähtee oikeesti hemmettiin täältä. Paikalla ainakaan ole. Se on ihan totta, mutta katsellaan. Näemme varmasti tässä ja koitetaan aktivoitua tällä puolella enemmän, koska tää on kivaa. Vai mitä sorsa? Häh? Say something to YouTube! Vai puhuukohan se suomi? Back. Sano se. No, siihen on hyvä lopettaa. Back. Eikä sinne muuta. Tyymmettiin takaisin tonne laukkuun ja nähdään tässä seuraavalla kerralla.